Sitten niin varmaan kaikkia kiinnostaa, että mites mä täällä tarkenen. Aamulla sähköt täällä niin poispäin. Ulkona on semmoset 6 astetta pakkasta niin poispäin, mutta ei vitti sähköä polttaa muuta kuin valoissa. Niin mulla on tällainen. Ja tämähän on hyvin yksinkertainen käyttää. Tuolla meillä pitää olla pitruulia ja noin. Annetaan sille vähän tsäkädäkädää. Ja sitten me huomaamme, että siellä vaikka liekkiä tulemaan hieman. Tai siis minä ainakin huomaan. Tuskin se näkyy kameralinssissä nyt niin hyvin. Katsos, kun on ollut pitkä aikaa käyttämättä, niin mennään otan vähän savua lykkäämään. Mut tämmönen keromerkkinen, edullinen, halppislaite. Niin, jäi toikin sanomatta, että täällähän sisällä on nyt lämpöä, niin ulkona oli se 6 astetta pakkasta, niin täällä on sisällä mittauspaikasta riippuen niin 13-16 astetta. Lattia-rajassa varmaan vielä vähemmän. Mutta aamulla täällä on 25, kun tää pöhisee koko yö. Silleen. Tänne on ne tämmösetkin valuu pitruulilämmittimet, on semmosia vekkuleita. Tähän on vaan niin sanotusti yksi polttonen. Tässä ei sitä niin sanottua jälkipoltinta oo. Mutta sehän melkein täysillä saa olla niin pitkään kun aika vekkulin värinen on kamerassa. Mut se, että kunhan se tosta niinku kohta alkaa hehkumaan ylöspäin, niin pienennetään se aivan pienelle ja sit se hehkuu koko putki. Eikä haise. Niin. Mä jo ihmettelin, että eiks lähtenytkään tulille, mut lähtihän se. Siis tää kamera. Hitto. Näiden paskan tupakin jälkeen aina maistuu hyvästä. Nyt alkaa kohta olla hehkumiset siihen mallitta. Pannaan tosta noin pienemmälle ja se kaikkia kiinnostaa, että mitä se mökkiläinen, niin minkälaisella laitteella se kuuntelee ja niin poispäin. Meillä nyt on tällä kertaa käytössä vain tämmönen Piivein tällainen pikkainen PA tämmönen systeemi. Ois tossa, en oo vielä kytkenyt, pitäis kytkeä pistää ihan kaksi systeemiksi toi, että jos tarkoitus ajaa bassopäätä sitten, niin tällaisella Leon pienellä PA-päätteellä. Tällä hetkellä tommonen pikku kaappi vaan tossa laulaa, että ei sen kummempia. Täällä lämmityslaitteet meillä. Otetaan itse huoju, kun näytti sitten huojus toi perkki vei koko laite, mutta eihän se huojunut. Sikke on hyvää ja kärry on valtava. Palopetroli haisee niitä silmiä kirvelee. Kyllä.